ihan, sanotaan, että jälleen kerran oli onnistunut olosuhde. Välillä ehkä jopa tuntui, että oli turhankin kova tulostaso, koska niitä 300 asiaa tuli liikaa, mutta en usko, että niin kuin oli oikein vasen puoli niinkään semmoista suurta epäkohtaa siinä. Eli peräti 9-300 tässä turnauksessa on heitetty. Ja tästä alkaa ensimmäinen välieräkamppailu ja Jesse Kallio sen aloittaa. 29-vuotias lahtalainen pamauttaa komeasti taskuosumanin ja näin hänelle paras mahdollinen alku. Hyvä tuommoinen vajaa osuma taskuun, mistä tosiaan usein lähtee kaikki. Se ei niinkään mittaa reaktioon, kun osuu tuohon ja helppo kaatu. Ja meillä on tässä jälleen käytössä tuo Spekto Keilan pallon kulku uraa. Seuraava laite, kun tässä sitten Luukas Väänänen aloittaa oman osuutensa välierässä ja 9 lähtee tällä ensimmäisellä. Vähän tuommoinen kevyt kymppi jää jo, että uretaan, kun ei tosiaan tuo lopussa nyt tee semmoista hirmu liikettä, eikä sen ole tarkoituskaan. Nimenomaan sen ideahan on, että se siellä lopussa ei reagoisi pallon tai irrotuserotuksia tämmöisiin, niin nyt jäi tuommoinen kymppi, mutta eiköhän se Luukas paikkaa sen ja peli pysyy tasassa. Luukas Väänänen kuuluu ehdottomasti näihin Suomen nuoriin tulevaisuuden lupauksiin ja on antanut välähdyksiä siitä. Muun muassa toi AIK:n kakkosia viime viikonvaihteessa Tukholmasta ja kaksi kertaa peräkkäin voittanut nuorten Suomen mestaruuden, niin kyllä hänestä on syytä odottaa ihan huippukeilaa ja johan tämäkin tietyllä tavalla sitä niin osoittaa, kun on täällä. Kaksi viikkoa putkeen Eurooppa-tori pudotuspeleissä, niin sinne ei ehkä ihan sattumalta päästä. Ja niin kuin tuossa alussa tuli selville, hän täytti vasta muutama päivä sitten 19 vuotta. On kyllä keilannut monta monituista vuotta ja äärimmäisen hyvä esimerkki, miten kova tuki on omalta perheeltä tullut. Ja nimenomaan isä Tomi on kannustanut ja kuljettanut mielettömiä määriä Luukasta silloin poikavuosina, kun ei vielä korttia ollut. Luukas on saanut kaiken tarvittavan avun Tomilta varmasti ja myös koko perheeltä. Että ei ole ollut sieltä mitään esteitä niin kuin kehittymiselle. Jesse Kallio siis 10 vuotta vanhempi, kokenut vasuri, niin kuin tässä nähdään. Ja on nykyisin myös maajoukkue ringissä. Jessehän ei ole kovin innokkaasti osallistunut ja halunnut maajoukkueeseen, mutta näillä taidoilla kyllä hänen paikkansa siellä on, ainakin minun mielestäni. Ehdottomasti. Meillä on 50 semmoista pelaajaa varmasti, jotka ei ole niinkään ollut halukkaita ihan tässä viimeisen 10 vuoden aikana, jotka olisivat ilman muuta kuulunut aina kyseisen aikana joukkueeseen, mutta syystä tai toisesta eivät vaan ole halunneet pelata siellä. Ja nyt kun paikko tuli, niin peli pysyy edelleen täysin tasassa molemmilla. Kaato ja paikko alkuun. Kalliollahan on merittejä aikaisemmilta vuosilta tästä Ballmaster-turnauksesta. Hän on sijoittunut peräti kolmanneksi 5 vuotta sitten vuonna 19 ja oli 3 vuotta sitten 5. Joo, silloin oli välierässä jo kerran no. aikaisemmin. En muista kenelle hävisi, mutta toinen TV-esiintyminen jo Ballmasterissa Jesselle. Joo, tosiaan se oli vuosi 19, kun hän oli. Aika samanlainen, ehkä vähän vielä vajaampi, vaikka pyörittelee päätä. Voi olla, että itse asiassa ei ollut niin tyytyväinen suoritukseen, mutta tuosta osumasta, niin kyllä tuosta aika usein kaato tulee ja edelleen peli pysyy tasossa. Jos verrataan näiden nyt radalla olevien keilaajien kilpailusarjoja tämän kauden aikana, niin Väänäsellä niitä on lähes 400, kun taas Kalliolla hyvä, että 150 täyttyy. No tässä kilpailussa juuri täyttyy se 150 sarjaa. No niitä on nyt vasta ruvennut tulee, että Jesselläkin oli aika hiljaiseloa tuossa niinku kauden alussa. Mutta nyt on ruvennut vähän kiihtymään ja voisi olla, että ei ollut kiinnostusta. Ja nyt onkin taas. Ja nyt tuossa jäi ringeri, eli kiertävä kymppi Luukakselle. Se eka ruutu oli vähän semmoinen heikompi. Tämä oli taas sitten, koukkasi ehkä vähän liian paljon liian myöhään. Ja edelleenkin pysytään tasatilanteessa, jos Luukas paikkaa tuon. Luukas Väänänen edustaa varkautelaista Mainarit-seuraa. On kuitenkin edelleenkin asuu Joensuussa siellä Pielisjoen rannalla. Joensuustahan oli se Joe's Gold
SM-liigassa vielä joku viitisen vuotta sitten. Kyllä. Nyt ei taida, pelaavatko edes ollenkaan sarjoja, en tiedä, mutta eivät ole ainakaan liigatasolla, eikä taida olla kyllä ykkösdivarissakaan jo. Väänäsestä tietysti, kun mainitsit tuo kotipaikan Joensuun, niin sieltä on kohtuullisen pitkä matka eri puolelle Suomea kilpailuihin. Ja kyllä, poikki Suomen ovat Väänäset jatkuvasti ajaneet. Nyt oli hieno osu. Joo, 3-1 toimii selkeästi vähän paremmin Luukakselle. Se, että tuossa 3-2 on ne omat kommervenkkinsä, mutta mä en tiedä sitten ole, kun pelataan tuolta reunempaa suorempaa, että onko sillä niin suurta väliä, kun taas sitten tuosta keskenpään rataa, niin voi olla vaan jostain syystä tuo pikkasen ottaa paremmin 3-1 matkalta kiinni ja Luukas saa siihen paremman reaktion. No mikä se ongelma tuossa 3-2 on? No siinä keskellä on vähän semmoista pinnanmuodostusta, että se aiheuttaa oikeakätiselle lieviä vaikeuksia, tai siis suuria vaikeuksia enemmän mitä jollakin toisella radoilla, mutta reunasta todennäköisesti sillä ei ole vaikutusta. Ja sitten Jesse Kallio, joka on siis myös keilahalliyrittäjä. Tuusulan keilahalli, joo. Ja joo. Nyt sai nippanappa. Edeltävällähän itse asiassa oli Jessen paras osuma, se tokan ruudun seiska, kun jäi. Tämä oli ehkä vähän läpsympi, mutta silti nelonen just ja just kampea tuolta hukkakourusta ja vie seiska. Ja Jesse siirtyy 10 pinnan johtoon. Ja tosiaan pitää muistaa, ne vasemman radan kaadot on molemmat aika semmoisia ohkaisia. Että siinä helposti voi käydä se, että saat sen vähän enemmän tulemaan ja sitten se osuukin just siihen seiskakohtaan. Ja sitten vasta ruvetaan mittaamaan sitä, että millainen se todellinen pallonreaktio on. Tuossa round robin vaiheessa... Tai vaiheen jälkeen. Round robinhan tarkoittaa sitä, että 8 keilaajaa pelasivat jokainen jokaista vastaan. Ja siitä tuli sitten pisteitä, se mikä tuli, mutta voitosta aina kaveria vastaan tuli se 30 bonuspistettä. Ja tämähän oli tosi tiukka, niin kuin tuossa alkujutuissa selvisi. Kalli oli kyllä selkeästi ykkönen, 64 pistettä ennen James Blomgrenia, mutta tosiaan Blomgren voitti Santtu Tahvanaisen vain 4 pisteellä. Kymppi ruudun huipentuma, ja huomasitko... Ihan kuin mä olisin maalannut. Siinä kävi just se, tuli vähän paksummaksi ja todellakin kevyt seiska jäi pystyyn. Että... Niin se nelonen ei auttanut yhtään sitä. Se meni just silleen, mitä mä sanoin, että saattaa käydä. 9 pinnaa, Jesse johtaa 5 ruudun jälkeen. Toki Luukaksella kaato alla ja tekemällä tohon, niin siirtyy pinnan johtoon. Kyllä, jos tuplan siihen tökäsee. Ja se edeltävä kymppi Luukaksella oli tosiaan semmoinen kiertävä kymppi, että ja eka oli vähän kevyt, niin siihen välimaaston... osuma ja eiköhän ne kaikki kaadu. Näiden molempien pelaajien keskiarvot, tuo valtakunnallinen keskiarvo on kutakuinkin aika lähelle toisiaan. Väänäsellä se on 224 pistettä ja Kalliolla 222. Nyt olikin just semmoinen sopiva vajaa niin kuin Jessellä tuossa vasemmalla radalla, joka ei niinkään mittaa reaktio. Että tohon jos sais heitettyä tahalteen, niin se olisi ihan hyvä, mutta tostahan jos se yrittäisi noita vajaita, niin se helposti lipsahtaisi jo sitten niin, että ykkönen ei osukaan kakkoskeilaan ja olisi jotain kakkonen ja kavereita pystyssä. Mutta nyt Luukas siirtyi siis 1 pinnan johtoon. Ja tässä näette maksimipisteet, mitä keilajat voivat saada tässä, jos kaikki loput ovat kaatoja. Kyllä. Tuossa spektokuvassa näkyy selvästi, kuinka reunaan Väänänen tuon pallon lähettää. Tuntuu jotenkin, no nyt pelasi vähän ylempää. Joo, se meni varmasti pari rimaa keskenpää. Ja sen takia nyt pallohan ei hidastunut juuri ollenkaan. Ja vaikka se osui melko hyvin taskuun, niin tossa kun se ei hidastu lainkaan, se väistää enemmän ja jää helpommin just tommonen niin kuin vähän kova kiertävä kymppi, jossa se loppujen lopuksi ei ollut kovinkaan lähellä edes tullut kaato. Ja niille katsojille, jotka eivät keilailua niin tarkkaan, seuraa, niin kerrottakoon, kun näistä rimoista puhutaan, niin rima 17 on kutakuinkin se rima, millä kohtaa pallo, kun kohtaa patterin, niin se parhaiten sen kaadon tuo. Niin, taas kun tavallaan sen kotiosoite on rima 17. Mutta voidaan sanoa, että vielä mitään ei ole ratkennut, koska ero on edelleen se 1 piste. Eiku itse asiassa nythän se meni tasoihin. Joo, pallosta sen verran, että niin kuin Pasi tuossa aikaisemmin mainitsi, Väänänen heittää tällä selkeästi tuossa pallotelineessä näkyvällä uretaanipallolla. Mutta sitten paikkopallo hänellä on selkeä, voisiko sanoa muovipallo? Täys muovipallo toi. Ja sitten Jessellä on taas tämmöinen
reaktiivipallo, joka tekee vähän kapeampaa viuhkaa ja on ollut tuotannossa jo todella kauan. Monien hyvien pelaajien suosikki. Ja nyt oli taas vähän vajaampi osuma, jolloin se 7 ei ole niinkään jäämässä, että tosta voisi jäädä 10, mutta ei jäänyt ja peli pysyy edelleen tasoissa. Ja vitoskeila näyttäisi vievän 10 tossa. Jokunen, oliko tässä nyt pari vuotta sitten, niin Jesse Kallio keilasi ahkerammin ja saavutti aika maagisen rajan, keskiarvorajan, 240. Yhdessä päivityksessä oli jo 240. Joo. Ja keskiarvohan lasketaan silleen, että se on se viimeiset 100 sarjaa, mitä sä oot pelannut, niin niiden keskiarvot. Että on se aikamoinen saavutus sekin. Ja se oli tällä miehellä, eli Jesse Kalliolla, jolla nyt se keskiarvo on siellä 222 paikkeilla. Nyt vielä vähän niin kuin otti linjaa alemmas, pallo kävi pikkasen aikaisemmin siinä breikkirimalla ja nyt oli täydellinen. Nyt Jesse tietää, mistä pitää pelata ja tämän tuplan myötä otti 10 pisteen johdon. Ja tosta vielä Jessestä sen verran, että nyt on tosiaan vähän ruvennut pelaamaan ja muutamia vuosia sitten myös kävi aika paljon Eurooppa-touriakin kiertämässä ja näin. Ja vihjas, että saattaisi olla kiinnostunut lähtemään sitä Mastersia pelaamaan tuossa alkuvuodesta tuonne Jenkkeihin. 12 vuotta sitten Jesse Kallio voitti muuten juniorinen Euroopan mestaruuden. Siitä on sen verran aikaa. Ai ai, kun oli vajaa. Nyt meni jo liikaa ulospäin, että vaikka siellä niin kuin löytyy vähän enemmän kitkaa, mutta toi Uretaani ei nyt tällä kertaa reagoinut tarpeeksi. Ja voi jopa sanoa, että Luukas oli vähän onnekas, kun jäi pelkkä kakkonen. Se kakkoskymppi olisi ollut aika lähellä. Kyllä. Toki Uretaani, kun ei kokkaan niin terävästi lopussa, sillä jää vähän suhteessa vähemmän niitä kakkoskymppejä, mutta silti toi tulokulman huomioon ottaen, niin kakkoskymppi olisi voinut aivan hyvin jäädä. Tuo ykkösheitto kävi todella lähellä rännin reunaa, varmaan siinä kakkosrimalla, kutakuinkin, mutta kun siinä on sopivasti pyörintää, nimenomaan poikittaispyörintää, niin se sieltä jaksoi vielä kohtuullisesti nousta. Joo, eikä se ehkä ollut yllätys, että se tohon nousi, mutta hyvä tuuri, ettei jäänyt, on pahempaa kuvioa. Peli säilyy vielä jännänä. 11 pinnaa on Kallion etu. Siitä huolimatta, että Luukas Väänänen on erinomaisesti keilannut nämä viime vuodet, useamman vuoden, niin myös hän on hoitanut kyllä opiskelunsakin ihan mallikkaasti. Joo, se oli taas vähän vajaa, mutta kutoskeila vei hienosti tuon kympin nyt, että reaktio oli sen puolesta kohdallaan. Ja mitäs hän opiskelee, onko tietoa? Varmaan siellä tietotekniikan puolella nämä nykynuoret viihtyy. Joo, ehkä kirvesmiehiä ei enää tarvita. Ei. Muistan. Se johtuu vaan siitä, kun IFK on siistinyt tapansa jäällä. Muistan tässä takavuosina erittäin kovan kouvolalaiskeilaaja Niilo Alatalon, jonka ammatti oli teurastaja. Joo, muistan kyllä. Hän pelasi silloin, kun oma isäni niin näitä pelejä pelaili kanssani. Teurastaja, Nikke Alatalo. Kyllä. Nyt oli vähän paksu. Oliko silleen, että missasko vähän linjaakin tuonne oikealle? Näyttäisi siltä, että ei välttämättä ollut minkään pelipaikka eikä idean muutos, vaan pikkusen vaan epäonnistui heittoja. Niin, sitä joskus tuntuu, että kun tohon vaan tökkää, mutta kun se ei ole ihan niin. Ei, mutta kohtuu hyvä tuuri kans tosta. Elkä kutonen paikko siitä ja Jesse säilyttää 10 pinnan johdon, kun 3 ruutua on jäljellä. Siinä takana näkyy Keilaliiton entinen toiminnanjohtaja Pekka Korpi. 2 ruutua itse asiassa on jäljellä, korjataan sen verran. Ai niin joo. Mutta ero on se 10. Oikeastaan nyt Luukas Väänästä ei pelasta mikään, kun tietysti jos Kallio epäonnistuu, mutta kaatoja pitää tulla. Joo, se säilyi 10 pinnassa. Ja kun Luukaksella on kaato alla, niin nythän on se tilanne, että molempien se maksimi on sama. Koska jos Luukas heittää 9 kaadon, hänellähän tulee tupla, kaventaa tai tasoittaa tuon 10 pinnan eroa ja
molemmilla oli silloin 18 päälle parin, eli täsmälleen tasan, kun mentäisi kymppiin, jos Luukas kaataa nyt. Se viime viikonvaihde, joka oli Luukas Väänäseltä lähes täydellinen siellä Tukholmassa, niin hän paukutteli sellaista 250 keskiarvoalla sen koko päivän. Nyt jaha. Jotain, oliko rajarikko viiva todennäköisesti kameramies tuolla 36:lla, missä on tuo liikkuva kamera, niin hän astui siihen rajarikkoviivan päälle ja se on jätetty vielä se summeri päälle ja rupesi just tööttäämään, kun hän lähti liikkeelle. Ja tavallaan, se on harmittavaa. Joo, pikku detaljeita, että eihän kaikkia tuu otettua huomioon, mutta noihin olisi pitänyt ottaa luonnollisesti pois päältä tuolla. Nyt se piippaa taas, kato. Passi. No se ei kyllä Luukasta häiriin. No ei, tuli paras osuma tässä sarjassa tuolla radalla ja peli on tosiaan täsmälleen tasan ennen vikaa ruuta ja molemmilla on kaato alla. Ja pallo vei juuri ne keilat, jotka sen pitääkin viedä sieltä pattelista. Se oli täydellinen osuma keiloissa. Ainoastaan sanotaan karmaiseva epäonni, eli imukasi olisi voinut jäädä tosta ja se ei ole heittäjän vika, jos se jää, se on vaan huono tuuri. Mut nyt ollaan kyllä melko jännässä tilanteessa. Maksimipisteet, niin kuin Pasi tuossa sanoi, on tällä hetkellä molemmille se 238. Ja eikö se ole sitten, jos tulee tasapeli, ne on niitä yhden pallon rolloffeja jo. Yksi ruutu. Tai ruutu. Niin. Todennäköisesti heitto. Yksi heitto, yksi heitto. Niinku kaato ja yhdeksän. Joo. Se, mikä tässä nyt on pahinta, on se, että Luukaksellahan oli tupla alla. Niin nyt jos hän tekee tyhjä, niin hän hukkaa niin paljon pisteitä kuitenkin, kun Jessellä on yksittäinen kaato, niin Jesse riittää kanssa, että tekee tyhjä ja ottaa yhteensä 9 pois. Eli käytännössä, että on mitään mahdollisuutta Luukaksella, paikon on tultava. Muuta saumaa ei ole. Ja tuo kuvio on kyllä äärimmäisen vaikea. Kyllä. Ohkanen kolmosen poskee ja sitten, että se osuisi ensin neloskeilaan ja ne siitä lähtisi, mutta ei todellakaan ole helppo. Mutta näin teki. Se oli kyllä tempputekijänä Luukas Väänänen. Mutta se, mikä tässä on kuitenkin pitää just huomioida, kun Luukaksella oli se tupla alla, hän hukkasi kuitenkin 4 keilaa. Et vaikka hän ottaisi nyt ylimääräisellä kaadon, Jesse Kalliolle riittää mikä tahansa paikko ja 7 pois. Eli uskoisin kuitenkin, että Jesse voittaa, mutta taas se on painetilanne mennä tekemään ehjää, kun tiedät, että ehjä riittää. Joo, nyt se on se tilanne, eli mikä tahansa paikko ja 7 minimissään Jesse Kallio voittaa pelin. Ja luonnollisesti tietysti kaato, niin sehän on yhtä lailla, mutta hieno se paikko, koska nyt vielä antoi itselleen mahdollisuuden voittaa siitä tyhjä, niin se olisi ollut peli taputeltu jo. Se oli todella hieno paikka. En tiedä sitten, mitähän siinä tapahtui, kun se koukkasi niin aikaisin. Oliko pieni nyppy ylöspäin vai muuttuko rata? No, oli mikä oli. Paksuksi meni kuitenkin. Mutta tosiaan kilpailu, tai mä... Ottelu Kallio vastaan Väänänen ei ole vielä kuitenkaan ratkennut. No taskuun menee kyllä. Ai, vähän samanlainen kuin oli se yhden kerran jo, jäi kutonen. Nyt jäi sen lisäksi vielä 10. Ja nyt se mun mielestä linja oli parempi, että se tavallaan koukkas paksuksi. Eli jos nyt tästä Jesse sitten onnistuu tekemään sen paikoja 7 menee jatkoon, niin varmasti pitää 2-3 rimaa siirtyä keskemmälle rataa ja antaa vähän enemmän kulmaa. Et koska toi oli omaan silmään hyvä heitto. No sieltä paikko tulee. Joo. Ja pallolla molemmat niin kuin keilaajat usein toteavat. Ja nyt sitten tosiaan se 7 riittää, niin mieluummin olisi vaikka vähän vajaa, mihin jää 3 kavereita. Siitä menee aina 7, kun sitten paksustahan voisi vaikka jäädä se stereot. Joo. Ja 6 tulisikin tasapeli. Ratkaiseva heitto lähti. Meni vähän ylempää rataa ja täydellinen kaato. Jesse Kallio finaali.
Aivan totta. Ja 2.18, 2.14. Ja tosiaan niin Lukas Väänäsen sijoitus tästä tämänvuotisessa Polmaster-turnauksessa tulee olemaan 4. Niin, nehän menee jotenkin tämän niiden pisteiden mukaan joo. Mikä? 550 tai jotain mitä. Ihan. Tästä lähdetään sitten seuraavaan välierään, jossa vastakkain tätä Ballmaster Openia tämän päivän kestäessä hallinnut Niko Oksanen ja hänen vastustajana on James Blomgren, ruotsalainen muutaman vuoden takainen maailmanmestari. Oksasella merittäjä kyllä riittää myös MM-tasolta. Petteri Salosen ja Joonas Jähin kanssa Las Vegasista hakivat mitaleita, ei tosin voittoja, mutta pari kilpailusta tuli pronssia ja myös triosta. Porukalla Salonen, Jähi, Oksanen tuli myös pronssia. Eikös niistä kisoista ei tainnut kultaa tulla? Ei tullut. Ja sitten Petteri nappasi vielä sen mielettömän All Events hopean. Joo. Mut kultaa ei tullut mistään. Joo. Tuo vuosi 17 oli silloin, se oli Oksasella uiva huikea vuosi. Siihen voidaan palata, kun James Blomgren, nimenomaan James, hän haluaa sen nimen lausuttavan näin. Se on häneltä kysytty, ei James, vaan James. Vasuri, kuten näette. Ja hän käyttää tuommoista uretaanipalloa kanssa. Se ei ole kyllä se tumman sininen liila, mikä purple yleensä on, mutta on myös uretaanipallo, että antaa sitä kontrollia, pyöreitä liikettä ja aloitti täydellisellä kaadolla. Blomgren on myös nuorten maailmanmestari aikoinaan. Siitä on jo pitkälti toistakymmentä vuotta. Orlandossa hän oli maailmanmestari. Sitten on Oksasen vuoro. Hyvä vajaa osuma tuosta usein lähtee ja Mikokin, niin kuin huomattiin, lähti pelaamaan tuolla samalla uretaanipallolla niin kuin Lukas Väänänenkin, ja varmaan osittain myös sekin vaikutti siihen, että Lukas heitti sillä, niin Nikonkin tavallaan ehkä oli pakko lähteä sillä, kun se on voinut se uretaani tehdä semmoisia juttuja, että reaktiivi käyttäminen on saattanut vaikeutua. Et nimenomaan tänä aamullahan, kun Niko aloitti sen 800 osion 300, se oli reaktiivipallo. Kyllä. Mutta round robin vaiheessa aloitti uretaanipallo. Tosiaan, Niko Oksanen heitti tänään täyden 300 sarjan. Se oli Oksasen uralla 66. 300. Se on kyllä siis, tuossa katsottiin jo aikaisemmin, niin Niko sai niin kuin ihan ylivertaisesti vielä menemään niin kuin ton uretaaninkin tuosta alempaa. Et totta kai Lukas ei oikeastaan mitään muuta ideaa käyttänytkään ja pääsi kans TV:seen, mutta Niko sai todella laajalla alueella, vähän suoremmalla linjalla, vähän enemmän koukkaamalla, aina meni keiloihin hyvin ja sama tahti jatkui nytkin ja aloitti tuplalla ja johtaa 10 pinnaa. Pakko tähän on mainita, kun tuli mainittua noin 66 Oksasen 300, niin tässä vieressä istuvalla herralla niitä on lähes 150, eli kyllä näillä suomalaismiehillä vielä on Pasi Uotilan 300 pikkusen matkaa. Toki Tomas Käyhkö lähestyy uhkaa vasti. On, hänelläkin on jo toista sataa. Nyt pikkasen no niin. Jamesin toi heitto. Nähdään, että tossa kohdassa rupeaa vähän liikaa ottamaan kiinni. En usko, että se tavallaan linja oli huono, mutta niin kuin me nähtiin Kalliollakin, tämä oikea ratahan hänellä meni kuutosiksi. Eli siinä todennäköisesti pitäisi ottaa se pieni muutos tuonne keskemmälle rataa ja vähän enemmän lähtökulmaa. Se, että saa sitten, kun pelataan uretaanilla, saako sen tulemaan takaisin sieltä, jos saa, niin kaatuuko keilat kuitenkaan. Että mielenkiintoista nähdä, ja selkeästi molemmilla oikea 32 rataa, niin kääntyy enemmän. Siinä vilahti kuvissa myös Keiloliiton puheenjohtaja Olli Hossi ja päävalmentaja Jarmo Ahokas. Joo, tuolle katsomon osalle ei kyllä ihan tosta vaan mennäkään. Aivan totta. Ja kilpailunjohtaja Kai Virtanen seuraa silmät
kovana tätä kamppailua, kun James Blomgren pistää todella vajaan osuman. Joo, tähän. Nyt se meni ihan selkeästi linjasta vasemmalle, koska pallo, niin kuin nähdään tuossa, se on käynyt siellä. No vitosrima joo, mutta kyllähän me pystytään sanoa, että ei se nyt noin kaukana pidä olla enää tuossa vaiheessa. Lipsahti, en tiedä tekikö jopa vähän semmoisen höhlän jutun, että reagoi ton radan 32 mukaan myös vähän tähän puolivahingossa tai näinkin, että siirtyi tähän ja tuossa on tulos. Jos ei tule paikkoa, niin siinähän on jo Oksasen Niko 20 reilu pistettä edellä. Eikö tullut? Ei tullut paikkoa. Niin kuten näette tuossa James Blomgren pyyhki palloa. Ja toki näin saa tehdä, eli öljyä saa pyyhkiä pois tuosta pallon pinnasta, mutta pallon pintaa ei täällä Ballmaster-turnauksessa saa kesken pelin. Ei myöskään siellä alkukarsinnassa saanut muuttaa. Ainoastaan harjoituksen jälkeen sai karhentaa ja sitä pintaa avata, mutta sen jälkeen pelissä ei saanut tehdä. Muuten olisi tullut hylkäys. Niin, mä en tiedä miten se menee. Onko se ruutu vai... Vai koko sarja koko. Varmaan tietysti, joo. No nyt oli vähän samankaltainen kuin se eka heitto tuossa vajaa. Aivan hyvin olisi voinut lähteä. Jäi seiska, mutta mä en silti niin kuin kovin huolissani olisi Nikon puolesta, koska taskuun mä uskon, että hän heittää kaikki heitot tässä sarjassa. Ja kun toi Jamesille tuli jo toi tyhjä, niin ero on kuitenkin 24 pinnaa hänelle. Ja tosta tosiaan pallon pinnasta, niin karhennusvälineillä näillä Abramon hientotyynyillä tai muilla hiekkapapereilla ei saa tehdä mitään. Että ainoastaan pyyhintä ja pesuaineella pyyhintä joo, on sallittu. Kyllä, näin saa tehdä. Niko Oksasen todellinen läpimurtovuosi oli 2017, jolloin hän nämä MM-menestyksensäkin hankki. Silloin hän voitti muuten Suomen mestaruuden. Tätä nyt en ihan en oikein ymmärrä, miksi heitetään niin kuin kierteellä tuohon, koska nythän sä oot just radan arvoilla siinä. Eikö se kannattaisi paikkapallolla ihan heittää suoraan? Toki helppo sanoa jälkeenpäin, mutta en mä muista kyllä nähneen, että Niko tällä lailla heittäisi. Ja ennen kaikkea, kun meillä on käytössä 44 jalkaa pitkä hoito, niin sitten jos se meneekin vähän tuonne vasemmalle se sun heitto, eli menee sen öljyn päältä, niin helposti käy näin. No se liukuu vaan sinne. Niin, eikö se kannattaisi heittää muovilla kohti, niin sä et ole olosuhteen armoilla. Siinä olet tosi oikeus. Ja vähän turhauttava niin kuin antaa pisteitä pois tolla tavalla. Joo. Nyt taas, olisiko pikkasen puristanut enemmän, pieni nyppäys, tuli enemmän tehoa. Toki pitää muistaa, että tässä kävi hän Luukas Väänäsellekin täällä vasemmalla radalla siinä kymppiruudussa noin. Ja tuossa nähtiin, että metri ennen ehkä sitä kohtaa, mistä se olisi pitänyt vasta ruveta tekemään sitä niin kuin kaarta, niin tekikin oikein terävän liikkeen ja meni paksuksi. Ja siellä on niin sanottu kotireikä, eli keilat 3 ja 10 pystyssä. Me ollaan muuten Pasi nähty, kun Oksanen heittää tosta läpi. Muistatko missä? Se oli missä? Siellä Vuokatissa, joo. Kyllä. Ai, mikä oli hyvä tilanne ja nyt aikamoinen moka. Mutta joo, se oli Vuokatissa. Te selostitte sitä joo. Nettilähetystä Timon kanssa. Se oli hyvä palkintoinen kilpailu. Musta mä olin siinä jo pudonnut siinä kisassa pois ja oli katsomassa. Ja sitten se näkyi siinä isolla kankaalla, niin kuin täälläkin. Ja jotain keskusteltiin siinä, oliko vaikka just Salosen Petteri. Oho, mitä tapahtuu? Se meni siitä välistä ja Nikokin katteli, mitä nyt? Mitä näin voi tapahtua? Niin. Mutta nyt kieltämättä Oksanen antoi nyt kyllä niin sanotusti aika tavalla siimaa James Blomgrenille, joka ja käyttää sen heti hyväksi. Ja oliko vähän just ylempänä, antoi enemmän sitä kulmaa niin kuin pitikin. Tuli loistava kaato siihen. Se, että sehän on kiistaton tosiasia, että hänellä epäonnistui myös se heitto siinä 3-1 edellisen kerran, mutta onko siinä välttämättä tarvetta heittää ihan samalla lailla kuin tässä? En tiedä. Nythän se mitataan, että mitä James osaa ja mikä se ero on siinä, niin katsotaan miten käy. Mutta toi oli hyvä muutos toi äsken ja tuli täydellinen kaato. Blomgren on kotoisin Helsingborista. Varmistin sen häneltä, että hänen kotikaupunkinsa ja näin jälleen heittoja. Hyvä vajaa tuosta usein. Joo, usein tuosta lähtee. Ja jotenkin tuntui kyllä siltä, että ehkä hän oli vähän niin kuin
suorempaa linjaa verrattuna tuohon 3-2 tekemässä, ja eihän pallo ollut missään vaiheessa niin kuin vaaraakaan mennä paksuksi. Hyvä ratkaisu, jos näin oli, ja hän siirtyi nyt 8 pinnan johtoon. Niin, siinä kohtaa, missä Moksanen teki nuo tyhjät, niin Plungren pisti tuplan. No vähän säkääkin, ja pikkasen ehkä toivoisi, että pelaisi suoraviivaisemmin sitä. Selkeästi yrittää heittää tavallaan niin kuin breikkiin, vaikka Uretaanillahan ei sillä lailla pallo breikkaa eikä sitä pelata, mutta vähän suorempaa voisi saada paremman reaktion, koska tossa olisi voinut huonolla tuurilla käydä myös se toinen juttu, että jää molemmat nurkat. Eli tarkoitat, 70, niin. Kun puhut heittää breikkiin, niin tarkoitit, että vähän sinne niin kuin ulospäin linjaa, että joo, enemmän riman suuntaista linjaa ja enemmän tai vähemmän sitä semmoista nyppyä eli tehostusta siihen, niin se voisi olla parempi. Katsotaan nyt tämä vasen rata, miten käy, koska siinähän on ollut nyt. Kyllä se vaan ottaa koko ajan se rata siitäkin. Tokihan oli tuurikaato siis. No niin oli. Nelonen syliin. Ihan niin kuin vähän pääsisi paremmin pallosta läpi, eikä noin reunaa, vaan vähän suorempaa siitä, niin mä uskon, että se menisi oikein hyvin, mutta niin tai näin, tupla kuitenkin tuli ja siirtyi taas 2 pinnan johtoon. Tuo Oksasen heitto on äärimmäisen sellainen väkevä, ja tuo irrotus tuntuu jotenkin, että miten hänen ranteensa kestää. Se on toki kerran leikattu. Tosi fyysinen suoritus. Joo. Ei tullut apuja pyörivästä keilasta, joka tuolla keilapöydällä vähän rullas, mutta kymppikeila sinne pystyyn taisi jäädä. Mutta selkeästi hän on tuossa vähän ylempänä tätä rataa. Nyt se meni suorempaa. Tavallaan ihan hyvä merkki siitä, että nyt se meni vajaaseen taskuun, mistä ihan hyvin voisi voinut lähteäkin. Tuosta ei tule niin tyhjiä kuin se, että kun sekä Jessellä että Jamesilla oli vähän niin kuin siirtyminen myöhässä tuolla oikealla radalla, niin siitä paksusta helpommin käy jotain köpelöä. Ja hänkin paikkasi itse asiassa tolleen kierteellä, että no, sen tämä osui kyllä jo. Miten arvelet, nyt näyttää, että tämä toinen välierä ei tasollisesti yllä ensimmäisen välierän tasolle? Mistä se johtuu? No, loppujen lopuksi eihän se nyt vielä, se ekakin oli 2.18-2.14. Tässä voi ihan hyvin tulla samankaltaisia tuloksia. Mutta muuttuuhan se rata koko ajan. Ja sitten tässä on vielä se, että molemmilta puoliltahan heitettiin jo yksi sarja. Ja sitten tuossa on, en tiedä milloin nuo radat on hoidettu, ne on istunut jo siinä hetki aikaa. Ja onhan totta kai TV:ssä heittäminen ehkä vähän stressaavampaa kuin harjoittelu. Se on totta. Täydellinen. Joo, ei ollut jossiteltavaa tässä James Plumgrenin heitossa. Sen verran voi tässä niin kuin nyt just spekuloida, että Plumgrenin tekeminen näyttää tällä hetkellä, kun mietitään noita 3 viimeistä jäljellä olevaa ruutua, niin paremmalta. Vaikka Niko johtaa 3:lla, niin ehkä tällä hetkellä voisi veikata mieluummin, jos pitäisi, niin Jamesin voittoa. Mutta toivotaan toki, että Niko keksii ton ja saa hyvät heitot molemmille radoille. Plumgren siinä pyöritteli hiukan päätään. Ei ole ihan tyytyväinen, vaikka tuo edellinen heitto oli kutakuinkin täydellinen. No nyt sitten ollaan ruudussa 7 ja Niko Oksanen. On parempi linja. Ja nyt se oli taas semmoinen hyvä vajaaosuma, mistä usein lähtee. Ja mieluummin tohon, kun että sitten yrittäisi väkisin tavallaan sen kuivemman kautta pelata, mistä sitten, jos tulee vähän enemmän nyppyä, niin menee lärviin. Niin. Eli päin ykköskeilaa. Niin, mieluummin sitten just sama tämä vasen, missä tuli vähän se onnekas nelonen, tai edes vähän, vaan tosi onnekas nelonen syliin, niin ei heitä ihan niin paljon sinne reunaan kohti, vaan suorempi linja, ja eiköhän ne siitä osu taskuun, ja sitten katsotaan vaan, että lähteekö. Eli jos molemmat tekevät loput kaatoja, niin Oksanen tämän kilpailun voittaa, sen verran hän on edellä. Kyllä, ja johtaa 13 pinnaa tällä hetkellä, ja tosiaan maksimituloskin on ilman muuta hänellä isompi. Oksanenhan on tämän keilaamisen ohella myös Pro Shop-yrittäjä Kouvolassa.
Salpausselän kadulla. Sieltä saa ui. Ostaa palloa ja palloja ja muutakin keilailutarviketta. Siinä oli lähellä tulla tuo kammottava 7-10 reikä, mutta Oksasen onneksi se kymppi sieltä vaipui. Se vähän meni niin kuin sen, kyllä toi taisi olla jo se perinteinen eli ykköskeila, mikä tuli, mutta taas vähän turhan paljon pelasi sitä sinne kuivaa, että vähän suorempaa, että heittäisi siitä, mä uskon, että saisi paremman reaktion. Se, että yrittikö tonne, niin sehän voi olla, että edes yrittänyt. Äsken heitti tuosta seiskasta ohi ja tällä ykköspallolla ja ei se kaukana ollut mitkään, että se olisi mennyt ohi. En niin kuin ymmärrä. Toki en muista, miten Niko yleensä paikkaa, mutta kyllä nyt on käyttänyt ihan muovipalloa. Että se on aika kaukana, mutta tarttuu sen verran kiinni. Ja sitten kun se on 44 jalkaa, niin, jos tämä niin olisikin pitkä. Vaikka 3-9 jotain, mä ymmärtäisin, se olisi niin kuin ymmärrettävämpää, mutta tuossa jotenkin antaudutaan liikaa sen radan armoille. No, joka tapauksessa Oksanen onnistuu siinä paikossaan ja nyt sitten vuorossa James Blomgren. Ilahduttavasti on yleisöä seuraamassa täällä talissa ja nyt meni niin nokkaan, että reikä tuli, että räjähti. Joo, vähän. Ehkä turha aikaisin hänelläkin meni tonne ulospäin. Ja nyt toihan on käytännössä mahdoton paikata. Ja kun tää oli 9 ruutu, niin tilanne on se, että Niko on käytännössä jo voittanut. Koska nyt James ottaa 2 pois, Niko johtaa 24 pistettä. Jos James heittää 3 kaatoa tuohon, Niko johtaa edelleen 14, eli käytännössä hänen täytyy saada 7 keilaa 2 heitolla pois. Ja näinhän nyt käy, eli peli on ratkennut. Siinä miettii Helsingborgin poika pikkusen. Toki hetkinen, niin, onhan siinä 9 ruutuja. Niin, nyt mä menin vähän asioiden edelle. 24 on se ero joo, mutta totta. Kun tonne ei näe tosiaan tonne tulostauluun asti. Mä katsoin, että siinä on vaan se 10, mutta ilman muutahan siinä on. Kun Jamesin laittoi toi Niko aloittamaan. Niin. Mutta ihan pakko kaato. Ihan pakko kaato. No oli, koska nythän siinä olisi ollut just, että jos se tulee se paikko, niin se olisi ollut just se tilanne, että Nikolle olisi riittänyt mikä tahansa tyhjäkin. Mutta nyt kun on kaato, niin nyt Nikolta vaaditaan ehjäruuto, että hän sulkee Jamesin pois. Tai paikko 7 on siis se minimivaatimus. Aivan totta. Jotenkin näytti siltä, että tuossa heitossa Blomgren ei käynyt niin tuolla laidassa kuin aiemmin. Joo, ja molemmilla puolilla näyttää olevan vähän se, että jos heität enemmän ulospäin ja tulee ehkä pikkusen enemmän irrotustakin, niin ne tulee paksuksi siitä, että pitäisi päästä paremmin läpi ja vähän ehkä suorempaa. Eli sitä, mitä olet tässä itse asiassa painottanut. Katsotaan nyt, millainen saa. No, se on siinä. Ei tarvitse enää miettiä mitään. Katsotaan vaan voittomarginaali, mutta saatiin siis suomalainen finaali. Itse asiassa äärettömän hienosti Niko Oksanen tuon 2 tyhjän jälkeen kokosi itsensä ja pystyy kääntämään se pelin taas itselleen. Niin, mistä noista tietää, mitä siellä päässä pyörii? Ei osaa sanoa, mutta itse asiassa taas mä muuten puhuin ihan höpöä. Siinähän on se 10 tietysti vielä jäljellä, eli paikko 7 siis pitää nyt tehdä. Kylläpäs tulee lapsuksia koko ajan. Ja siis se on minimivaatimus se paikko 7. Ei välttämättä kaikkein kivointa lähteä paikkaamaan, että tiedät, tällä käytännössä, kun sun tuohon, niin on aika lähellä voittoa. Se voi olla, että se näyttää, että se on vähän kauempana se 10. Hyvä osumahan se on, mutta kyllä se siellä 10 heiluu. Mutta ja nyt oli parempi linja, se ei mennyt liian sinne alas. Tuosta tiesi, että pallo osuu varmasti taskuun. Kato, mitä tekee Oksanen. Teippiä vähän pois.
Joo, ottaa teippiä peukalareijasta pois. Jännitys vähän ehkä. Vai vaihtaako sen päällimmäisen, koska siinä on myös se, että noi teipithän, niin kuin sinäkin keilaajana tiedät, siihen tulee likaa ja se rupeaa se grippi vähän huononemaan. Joo. Ja ehkä rupeaa jo tuossa muutenkin hikoiluttaa, niin jos sä otat sen käteen ja tuntuu, että pysyyköhän tämä kädessä, niin se ehkä kannattaa vaihtaa. Joo, silloin se herkemmin putoaa kädestä vähän liian aikaisin. Meillä harrastajilla se nyt putoaa välillä vähän muistakin syystä, mutta aika tärkeä paikko. Kouvolaista All Stars -seuraa edustavalla Niko Oksasella. No se on varma. Eli nyt se 7 pois. Mutta sekin pitää muistaa, että ne 7 on otettava, se on heitettävä. Ja nyt just se sama kuin oli Jessellä, että ei sinne ulospäin semmoinen, mistä se voisi koukkaa lärviin. Mä uskon, että se 7 menee sillä suoremmalla linjalla varmasti. Jos se menee siihen niin sanotusti päin ykköskeilaan, niin herkästi sinne 4 jää. Ja niin voi käydä. Siis se on vähän huono säkä, jos menee vaan 6, mutta kun se menee suorempaan, niin mä uskon, että siinä on uretaanilla tässä sitä vaaraa. Mutta faktat on ne, mitkä Pasi Uotila tässä totesi. Näin lähtee Niko Oksasen kädestä pallo. No, joo. 9 lähti ja nähdään suomalaisfinaali. Niko Oksanen on varmistanut paikan Jesse Kalliota vastaan. Ja sekös meitä täällä Pasin kanssa kyllä ilahduttaa. Vähän vajaa osuma, mutta riittävän hyvä, että siitä 9 keilaa lähti. Sitten jos vähän ennakoidaan sitä loppuottelua. Nythän taas Jesse Kallio, kun tulee tuolta, hän saa muutaman harjoitusheiton. Mä en tiedä, saako Niko enää yhtään. Voi olla, että ei saa. Mutta kun siinä on saman verran kulutusta on ollut. Molemmilta puolilta on heitetty yhdet sarjat. Ei oikein osaa sanoa tähän, että kumpi olisi suosikki. Nyt nähdään sitten vasen ja oikea kätisen finaali. Toki nähtiin se tässäkin, tämä välierä. Vasen ja oikeakätisen, kuten se ensimmäinenkin välierä. Siinä Blomgren heitti ton viimeisen heiton sillä pallolla, millä hän lopetti ton round-robin vaiheen tuolla. Siis reaktiivipallo. Niin, tietysti kun hän vaan heitti sen pois, koska eihän sillä ollut niin väliä. Ainahan voi spekuloida, että olisiko pitänyt sitten. Eli siinä lopputulos jo. Joo. Vuoden 2024 Ballmaster Open huipentuu näiden kahden pelaajan väliseen kamppailuun. Oikealla puolella Jesse Kallio ja vasemmalla puolella Niko Oksanen. Kallio kukisti omassa välierässään nuoren vasta 19-vuotiaan Lukas Väänäsen ja sitten Oksanen puolestaan hetki sitten tiputti ruotsalaisen James Blomgrenin, 30-vuotiaan helsingborilaisen, kolmannelle sijalle. Väänänen sijoittui siis neljänneksi. Ja Oksanen näytti kohteliasti, että Kallio voi aloittaa. Niin, Nikollahan oli ykkössijoitettuna, tai korkeammin sijoitettuna, taisi olla ykkössijoitettu, niin valintaoikeus tässä, että kumpi aloittaa. Ja näin ollen, kun hän laittoi Jessen aloittamaan, ei pelkästään ole se, että Jesse Kallion kymppiruutu on tuolla 3-2, joka saattaa olla vaikeampi, mutta myös hän joutuu heittämään sen pelin viimeisenä ruutuna, eli paineistaa ehkä vähän Jesseä. No tuommoinen vajaa, mistä usein lähtee, mutta nyt se ei ollut ehkä ihan niin luottamusta herättävä, koska vielä näytti tuossa hetken aikaa, että menisikö jopa liian vajaaksi, että ykkönen se ottaa ihan pienen hipsun vaan kolmoseen. Kyllä se tuossa grafiikassakin näytti, että selkeän vajaa osuma oli. Ihan pienestä kiinni, että olisi mennyt ykkönen sen kolmosen edeltä. Ja joo. Ja sitten Oksanen pisti taas vähän lisää äsken teippiä peukalon reikää ja vähän tiukemmalla peukalolla lähtee siitä irrotus näin. Nyt oli hyvä. Nyt se tosiaan meni vähän suorempaa. Ei mennyt liian aikaisin sinne kuivaa, mistä tulee paksuksi. Ja keilatkaan ei valehdellut tuossa. Kuutonen vei kympi, just niin kuin kuuluukin. Niin siinä oli kaikki kohdalla. Ansiokkaasti tosiaan Oksanen tätä kouvolalaista keilailuperinnettä on jatkamassa. Mainittiin aikaisemmin Niilo Alatalo, mutta aina kun kouvolalaista keilailusta puhutaan, ei pidä unohtaa Skytän veljeksiä. Niin, ja Ulpu Kaikkoa ja kaikkoa. Niin.
hienoa, että otit tämän naisnäkökulman tästä. Tiukka se toi peukalon reikä kyllä Oksasella on. Hän oikein joutuu sitä veivaamaan. Niin, asettelemaan oikein käteen, että tuntuu mieleiseltä. Nyt meni taas enemmän sinne ulospäin ja sieltä se tulee niinku turhan paljon. Se on pienestäkin, tuohon vähän vielä enemmän niinku lähtisi ylöspäin irrotus ja vauhtia pois, niin se on joku neloskutonen vielä kohta. Joo, toi grafiikka näyttää, miten reunasta nyt Oksanen haki tuota osumaa. Jos verrataan, kun hän heittää samanlaisella pallolla kuin Lukas Väänänen, niin huomattavasti enemmän heittää ulospäin tuota palloa. Kyllä, kyllä. Eli huomattavasti suoremmalla linjalla Väänänen pelasi. Tuohon paikkoon taas toi niinku kierteellä heittänyt ysikeilaan, niin on järkevää. Koska jos heität vähän vasemmalle, siinä on öljyä ja se liukuu ja se lipsahtaa ulospäin, se koukkaa. Niin toi on puhtaasti fiksumpaa kuin muovilla, vaikka totta kai muovilla pitäisi osua suoraan mihin vaan, mutta tuosta saa enemmän tilaa. Hidastuksessa näkyy hyvin tuossa Oksasen pallossa se aikamoinen öljymäärä, mitä tuossa keskellä on. Kun hän nyt tuo paikun pyöritti pallon tuosta enemmän keskeltä, niin kyllä siinä melkoinen öljymäärä on. Niin, vertailu vuoksi, kun täällä oli 29 milliä yleisesti keskimääräisesti tavallisissa kisoissa on semmoinen 20-22. Taas oli vähän vajaa osuma, pikkasen paksumpi kuin se edeltävä, mutta tää oli just niitä taas osumakohtia, mistä usein lähtee, että kyllä mä uskon, että Jesse on nyt kohtuu luottavainen, että hän kyllä joka heitolla tulee pallon taskuun saamaan, mutta se, että lähteekö, niin se on sitä aina eri asia. Siinä oltiin niin kuin grafiikka näytti, oltiin jo lähellä sitä 17 rimaa, tietysti se lasketaan vasureilta tuolta toisesta reunasta, ne riman luvut. Katsotaan nyt, viimeksi oli tosiaan todella ohut, minkälaisen heiton Jesse tähän saa. No, oli paksumpi. Siinä kävi vähän säkä. Neloskeila ei todellakaan vienyt tuota seiskaa. Niin kuin olisi pitänyt. Niin, kakkoskeila, jos tästä pystytään näkemään, se lähtee poikittain menemään ja vie keilan päällä sieltä ton seiskan. Joo. Mutta niin kuin jo nettilähetyksessäkin monta kertaa tuli todettua, niin kun pallo osuu taskuun, niin siinä aina kuitenkin kaadon mahdollisuus kasvaa kuin taskun vierestä. Jesse Kallio edustaa turkulaista TPS-keilaa ja vaikka asuu nykyisin Lahdessa ja tosiaan keilahalli yrittäjänä Tuusulassa. Siinä oli pelkkää huonoa tuuria. Kutsutaan siis imukasiksi. Osumakohta on täydellinen. Sitten hidastuksesta, kun nähdään tuossa pallo ja viitoskeila menevät molemmat tuosta kasin oikealta puolelta ja se on huonoa sattumaa. Mutta tämä nyt kuuluu keilailuun ja jostain ihme syystä Talin keilahallissa näitä imukaseja jää huomattavasti enemmän kuin keskimäärin yleensä pelien aikana. Siihen tietysti johtuu, tai niin. Sinkoseinät ja suurin syy on varmasti tuo äärimmäisen hyvä kitkainen keilapöytä, mutta silti kun se jää täälläkin, niin se on todella huono tuuri. Vähän miettelijän näköinen Oksanen on siinä, vaikkakin paikkoheitto onnistuu ihan täydellisesti. No joo, ei siinä. Varmaan pään sisällä ei paljon naurata, kun kaveri aloittaa triplalla ja sitten jää imukasin. Aivan totta. Aika paljon jo asettelee käteen tota, että joo. Tiedä mistähän se johtuu. No nyt meni suorempaa, mutta sitten hän oli muutenkin koko linja liian ylhäällä, että sitten missasi taskun kokonaan. Joo, nyt tuolla niin sanotusti breikkimerkeillä oltiin sitten jo kutosrimalla suunnilleen. Joo, ja vähän kuin menisi alempaa, mutta ei silti heittäisi sinne ulospäin enemmän eteenpäin, ettei niin paljon irrotusta, niin siinä olisi varmasti se kohta, mutta se on tietysti helpompi sanoa tässä, kun toteuttaa tuolla
loppuottelussa, joka nyt on ehkä vähän normaali harjoitustiloa stressaavampi tila. Oksasella on erittäin vahvasti teipatut nuo myös tuo keskisormi ja nimetön. Ne varmaan on, noi teipit on just niitä semmosia suojateippiä kautta tuntumaan tuojia, että ne ei ole mitään niinku vammojen takia ja tämmöistä. Tuntumaa tuomaan. Ja. Näillä molemmilla keilailla muuten on kumppaneinaan ihan huippukeilajat. Tällä Niko Oksasella, Essi Pakkarinen ja Jesse Kalliolla, Roosa Lundén. Niin, molemmat on muun muassa Suomen mestareita. Aivan totta. Jesse Kallio ei ole Suomen mestaruutta vielä voittanut, ehkä poikien ja sieltä nuorten puolelta, mutta ei. Nyt oli täydellinen. Miestä. Nyt se pallo meni niin kuin kuulukin ja siinä ei, no totta kai niin kuin nähtiin äsken, Nikola jäi se imukasi, että suurin piirtein joku sama lopputulos olisi ollut vaan mahdollinen. Ja nyt tällä 4 jonolla alusta, niin Jesse on siirtynyt jo 33 pinnan johtoon 4 ruudun jälkeen. Ja mikä niin kuin huomionarvoista on se, että kyllähän Jessen osuminen on niinku vakuuttavaa ja Nikola on vähän hakemista. Aletaan olla jo siinä vaiheessa, että nyt aletaan ratkoista peliä. Voi olla, että ei pari viimeiseen ruutuun enää ole mitään jännitettävää. Eli kuten näitte siinä, niin Jesse Kallion maksimipisteet ovat 300. Eli se kaikkien keilaajien unelma on täydellinen sarja, jossa 12 perättäistä kaatoa, mutta nyt sitä ei tule ainakaan tähän sarjaan, koska sinne jäivät keilat ja 9 pystyyn. Se meni jo vähän turhan tuonne alas. Sitten kun hän pelaa tuolla reaktiivilla kanssa, niin ei voinut olla ihan varma, että koukkaako vai ei, mutta lopputuloksena voidaan todeta, että ihan hyvä tuuri, koska tuossa olisi 7 voinut jäädä kaveriksi. Se 3-7-9 on sellainen kuvio, jota nyt ei paikata juuri koskaan. Tuosta paikkoja Jesse pysyy 31 pinnaa kuitenkin edellä. Tämä ja kun Nikolla on se, että ei ole peli hallussa. Helppo paikka. Pallo tuli ihan oikeasta kulmasta näihin kahteen keilaan. Kuten näette, niin takana olevalla keilalla ei jäänyt mitään mahdollisuutta jäädä pystyyn. Se pikkusenhan se siirtyi siinä avausheitossa toi 3 vasemmalle, mutta se oli niin vähän, että se ei juurikaan vaikeuttanut sitä kuviota. Joskus saattaa käydä niin, että se väistää enemmän, jolloin jopa vaikka sä osut siihen oikeaan kohtaan vähän ohkaisesti, niin saattaa se takakeila jäädä. Oksasella ei tässä vaiheessa ole oikeastaan mitään muuta mahdollisuutta kuin takoa kaatoa niin sanotusti putkeen. Tai kaatoja. Nyt ei edes mennyt sinne niin kuin ulospäin niin voimakkaasti ja silti pallo tarttuu, niin kuin, jos tuosta nähdään, tuosta kohtaa vähän turhan paljon. Ja sitten tulee tuo pikkasen paksusta taskuosumasta niin jäänyt neloskeila. Ja se meni sinne rimalle 18. Ja kun jotenkin on semmoinen tunne, että Kalliolle nyt ei ehkä ihan hirveästi ainakaan kahta tyhjää tuu, niin kyllä Nikon vähintään tripla pitäisi saada ja hän pelaa nyt viitosluutua ja ei näytä siltä, että mistä se tripla olisi tulossa. Ja tavoilleen uskollisena tällä ykköspallolla Oksanen paikkaa myös tämän neloskeila. Siinä oli jo se ero, kun se 7 meni ohi tuo nelonen. On vähän keskempänä, että no, sitä on turha spekuloida. Tuli paikkoja. Toivotaan pelin kannalta, että saisi sen hyvän heiton ja tulisi kaato, että vähän jännitystä, koska kyllä ne 10-ruudun ratkaisut on aina kivoja katsoa. Välierätän oli sikäli ihan mukavia jänniä seurattavia, koska ei liian aikaisin tullut ratkaisua. Ei, nyt ei kyllä toi uretaani, ei just tällä Nikon, kun Niko laittaa siihen maksimi-irrotuksen lähes koko ajan, niin nyt ei uretaani todellakaan anna tilaa yhtään mihinkään suuntaan. Ja tässäkin kävi tsäkä, ettei jäänyt toi. 9 sinne pystyyn. 6. Anteeksi, 6. Joo. Ja käytännössä mahdoton paikka tänne.
Mut ruudut loppuu, vaikka paikkaa kero on 64 ja enää 4 ruutua Nikolla jäljellä. Että ei ole nyt otsit korkealla enää Nikolla voittaa tätä finaalia. Ja kuten aikaisemmin tuli mainittua, niin Jesse Kalliolla löytyy 5 vuoden takainen kolmossia täältä. Se oli vuosi 19. Oli muuten Joonas Jehkisen voittovuosi silloin. Meni aika suoraan, siksi ei pallo juurikaan hidastunut, mutta edelleenkin se osui hyvin tuohon vajaaseen taskuun, mistä olisi aivan yhtä hyvin voinut tulla kaatokin. Eli just mikä tässä nyt on se, että mä en usko, että Jesselle käy mitään semmoisia suuria katastrofeja, että se tavallaan on aika safetyä toi, että se osuu tuohon taskuun, niin mistä Niko taikoisi niin kuin ne jonot, kun ei pallo osunut taskuun vähän aikaa? Joo, kyllä tämä alkaa olla nimittäin kohta taputeltu. No sinne nyt on yksi keila jäi. Vähän veti Hitchcockia siinä. Joo. Osu kuitenkin. Niin mietiskeli sitä, että silloin 19, ettei vaan ollut Cherry Tan, tämä singaporelaisena nainen, joka sitten loppuottelussa hävisi Joonas Jehkiselle. Voi olla joo. Kun niillä kaikilla on se Tan-nimi, että oli ne sisarukset, mulla meni sekaisin jo siellä aikaisemmin. Joo, Daphne Tan voitti sen yhden vuoden. Ja sitten oliko, niin kuin Daphne Tan oli tämän Cherry Tanin sisko, on kyllä. Mutta sitten oli Jazz Reel Tan, joka voitti, ja ei hän ole mitään sukua tässä. Joo. No. Alkaako ote herpaantua? No vähän, se tietysti kiikun kaako ollut koko ajan tuolla vasemman railla Jesselä, että se yksän oli ainut, joka oli vähän syvemmällä. Muutenhan ne on ollut näitä vajaita osumia. Ja nyt suoraan sanoen toi kuvio, mikä jäi pystyyn, sehän näyttää hyvin viattomalta ja helpolta, mutta siitä tulee aika helposti klippi, eli se osuu paksuna just tuohon kolmosen päälle ja vitonen jää. Pallo ja keila menee oikealta puolelta. Et katsotaan, miten käy. No, se oli täydellinen. Joo, pallolla molemmat. Ja just tällaista Jesselle riittää hyvin. Pari paikkaa tuohon ero edelleen 31. Ja nythän on ihan pakko siis jo Nikon saada tähän jonoa. Jos kuvitellaan, että hän menee tästä nämä kaksi seuraavaa ruutua tekemättä kaatoa, niin ei kyllä ole saumaa. Siinä ei kunnian kukko laula, niin kuin tavataan sanoa. No ei todennäköisesti. Mutta toivotaan kaatoa. Ei. Ei se, nyt ei toi pallo lue ollenkaan. Että joko menee vajaaksi tolleen suoremmalla, mitä mä ajattelin, että noin kannattaisi, mutta ei sit saa kuitenkaan siitä ottamaan sitä kiinni. Ehkä tosiaan se pitäisi olla kyllä vähän alempana ja suorempi linja riman suuntaisesti, että ei pelata ulospäin. Tämä on sikäli vähän hämmästyttävää, koska Oksanen on ollut niin kovassa lyönnissä. Kyllä, ja nyt kun hänellä on kuitenkin siis nimenomaan tänään. Hänhän joutui aika monta erää pelaamaan, että pääsi 38 joukkoon. Joo, ja nyt niin kuin tässä on se tilanne, että ero on 32. 3 ruutua jäljellä. Periaatteessa, jos hän saisi loput kaatoja, niin sillä kuitenkin vaadittaisi Kalliolta hyvä loppu. Olisiko riski vaihtaa tässä reaktiiviin, millä hän heitteli aikaisemminkin, koska nyt tavallaan tiedetään, että tällä peli-idealla ei tule niitä kaatoja. Eihän se edes ole riski. Nyt kannattaisi ehkä kokeilla sitä toista ja katsoa, että onnistuuko se arpa. Mutta ei näytä tekemään sitä. Ei anna nyt Niko periksi tässä asiassa. Ja kun nythän on 3 peräkkäistä heittoa mennyt ohi taskun. Mustahan sen 300 sen tosiaan heitti tänään. Reaktiivipallolla. Joo. Ja ensimmäiseen sarjaan. Paksu kuin mikä tuo osuma ja ei se siitä anna. Nyt on hyvin todennäköisesti se tilanne, vaikka Niko heittää siis 8 ruutua, kun hän tulee seuraavan kerran radalle. Voi olla jopa niin, että ei enää ole saumaa, jos Jesse Kallio tekee 2 kaatoa. Se, että jos Jesse Kallio pysyy puhtaanakin, niin Nikon on ehdottomasti silloin 90 ruutu vedettävä täyteen ja se vielä edellyttää Jesse Kallion tyhjääkin. Joo.
kyllä aika ohuella langalla jo tällä hetkellä mennään. Kyllä moni harrastelijakeilaaja olisi ihan tyytyväinen tämmöiseen sarjaan, mitä Oksanen nyt vetää. Kaato ja sitten sen jälkeen pelkkiä ysi paikkoja. No on sieltä jotain yksi kasi paikkokin ollut. Toki ei pidä niinku tehdä tästä tilanteesta liian helppoa Kalliolle, että hän tulee vaan tuosta ja heittää pari ehjää ja olipas helppoa, vaan totta kai hänkin on laskenut ja ei ole ehkä niin easy tilanne just suorittaa sitä omaa parastaan tässä. Mutta kuten monta kertaa aikaisemminkin on nähty, niin keilailussa on kaikki mahdollista. Mutta ei nyt kyllä näytä. Aika siitä. Suora linja oli, mutta taas ei se yllättänyt, että se pysyi siinä, koska oli vähän vauhtiakin ja öljyä. Ja nyt kun tuli toi kaato. Se oli vähän paksun oloinen, mutta kuitenkin. Joo, ja kyllä tosta osumasta niin kuin lähtee aina. Mutta kuuluu lähteä. Ja nyt jos Jesse heittää kaadon seuraavalla, niin käytännössä peli on ratkennut. Ei niin huonoa ruutua, ei enää Jesse Kallio kymppiin voisi heittää. Mutta jos tulee paikko, niin sitten jää vielä teoria. Mutta se edellyttää Nikolta kaikkia kaatoja ja sitten vielä Jesse Kallio tyhjää. Ja se ei ole oikein niin kuin odotettavissa, kun toi Oksasen peli on ollut nyt sanalla sanoen tahmeaa. Hyvin vajaaksi jäi toi osuma. 4/5 tuolla radalla oli tommosia vajaita. Et se yksi oli ainut, joka oli vaan vähän paksumpana. Tai oli taskussa. Et se eka oli vähän se onnekas vaja. Ja sitten oli aina kolmosta pystyssä sen jälkeen. Mut tosta paikko, niin veikkaisin, että tilanne on se, että kun Jesse Kallio tulee kymppiruutuun, niin hän on jo voittanut siinä vaiheessa. Eli nyt paikko melko lailla jo. Olisi mahtava ja kyllä se taitaa tulla. Joo. No niin. Tuolla on vähän niin sanottu puolikas ämpäri, missä kolme keilaa. Eli kolmonen, vitonen ja kutonen. 33 on ero. Nyt jos Oksanen heittäisi kaikki kaatoja, niin sittenhän Jesse Kallion voittoon riittäisi 9 ja siitäkin ohi. 8 ja 1 tulisi tasapeli, mutta tän on nyt ehdottomasti oltava jo kaato. Oli, vielä säilyy pieni jännitys. Tässä kävi niin kuin monesti ennenkin on käynyt, että itse finaali ei niin kuin taso noin pisteissä muodostu mitenkään järisyttävän kovaksi. No ei, kun täällä pitkin päivää tuli niitä. Aina oli kaikilla hirmu jono alusta. Joo, ja kaatoja. Todella kaatoilottelua, niin tämä tulostaso tässä 218 on toistaiseksi korkein sarja. Ja Oksanen nimenomaan tuossa 8 sarjan pelissä taas kaikki sarjat aloittaa 3 kaadon jonoilla. Olisiko se viimeinen, että se oli ensimmäinen, kun ei ollut? Niin, taisi olla se. Aina oli tripla niin kuin alkuun. Niin se oli 188. Joo, niille ei ollut enää mitään väliä. Joo, mutta nyt Niko Oksanen kymppiruudussa. No hyvä. Nyt se meni semmoinen tää ja vähän kovempaa, enemmän. Ei välttämättä vieläkään keventänyt irrotusta, mutta vähän alempaa. Ei sinne kuivaa ja enemmän eteenpäin. Ja tätä mä tarkoitin. Näin olisi pitänyt pelaa. Tää on nyt sitä, mitä Oksanen on tänään pelannut. No kyllä se heitti tuolla aikaisemmin sitä sinne reunaa ja se tuli sieltä pyöreämmin ja tasaisemmin takaisin. Et tässä se idea ei vaan toiminut samalla lailla kuin aikaisemmin tuolla. Mutta nytkin vielä, että se seuraava kaato, niin vielä se ylimääräinen on tärkeä, koska sitten just ne hukatut keilat, että jos ne olisi 2 kaatoa, niin sitten 8 ja 1 Kalliolle, niin tulisi tasapeli. Mutta jos tulee vaikka kaato 7, niin sittenhän joku 7-2 jo riittää. Joo. Ja Oksasen kymppiruudun toinen heitto. No menee aika paljon suorempaa, mutta on kuitenkin taskussa. Harmi. Harmi, että Niko Oksanen löytää tämän tämmöisen osuman vireen vasta tässä ihan lopulla sarjaa, kun mahdollisuus saada 212, niin se on. Niin se näyttäisi olevan tuolla.
Joo, kyllä Oksanen tässä pystyy lyömään pikkusen painetta Kalliolle. Joo, ja nyt olisi tärkeää, että menisi paljon, koska sitten jos se nyt olisi joku huono, niin se kuitenkin enemmän ja vähemmän ratkaisee jo. Meni vähän enemmän ulospäin, mutta menee kaikki. Hyvä. Vetää sitten tuohon neljän jonoon, kun hirvittävä määrä vaan paikkoja sitä ennen. Mutta... No niin, ysi avaus. Sillä voittaa jo Kallio. Sitten jos lähtee vähemmän, niin pitää paikata. Joo. Kaikkien karmeinta Kallion kannalta oli se, että puhkasit reijän tähän. No sepä se. Mutta Kallio on kyllä heittänyt niin hyvin, että mä en usko kyllä ja viime sitä. Kaato, tässähän meni vähän tiukempi linja, mikä meni sitten tosi syvälle pesään ja näin, niin tärkeintä olisi vaan, että älä tosiaan neppaa sitä palloa, saa se eteenpäin, niin sitten se pitäisi mennä mistään linjasta ainakaan siihen paksuksi, mistä voisi käydä niitä inhottavia seuraamuksia. Aika hyvä vauhti eteenpäin. On. Se on siinä, ei ole väliä vaikka noin. Voitti jo, ei tarvitse osua. Onneksi olkoon Jesse Kallio. Ballmaster 2024. Voittaja on siis lahtelainen Jesse Kallio. Täyttää ensi viikolla 30 vuotta. Tämä on aika hyvä 30-vuotislahja Jesse Kalliolle. No näin voisi sanoa. Hommas sen itselleen. No tuli yli 220 todennäköisesti. Joo. Sitten TV-peleissäkin. 214 on Jesse Kalliolla. Tehtynä ja nyt sitten mitä menee tästä nyt päälle. Kuitenkin Oksanen ei häviä sitten kuin reilut 10 pistettä. Kato mikä reikä, no sillä ei ollut mitään merkitystä. Kun... Hävii 10 pistettä. Joo. Eli Ballmaster-voittaja tänä vuonna. Jesse Kallio, saatiin siis uusi voittaja ja se on 33. suomalaisvoittaja tässä turnauksessa. Ruotsalaiset ovat voittaneet 9 kertaa ja tuo kärki nelikko tänään siis voittaja ja Ballmaster-mestari Jesse Kallio. Toinen Niko Oksanen, kolmas James Blomgren ja neljäs Lukas Väänänen. Ihan kiva kyllä, että sai Niko puristettua itsestään tuonne edes tuohon loppuun, niin tuli kuitenkin vielä kymppiruudussa tuommoinen pieni draaman kaari, koska ei se ysi avaus nyt mikään itsestäänselvyys tuossa tilanteessa on. Mutta kyllä näyttää kehonkieli, että Niko Oksanen on kyllä todella pettynyt. Ymmärrän sen hyvin. Hän on pelannut tänään niin loistavaa peliä ja sitten taipua tässä viimeisessä yhden sarjan kamppailussa. Niin voittajat aina muistetaan ja tietysti sitten vielä tulee tässä, että no vitsi kun en tehnyt sitä, mitä teki tämän lopun, niin muutosta aikaisemmin, mutta toisaalta se taaksepäin kattelu on vähän turhaa, mutta näistä mitä sitten tuossa tuli tehtyä ja näin, niin niistä opitaan seuraaviin kertoihin, koska niihin tuleviin peleihin vaan voi enää vaikuttaa. Se on todella totta, näin on. Pitkä rupeama on takana näillä keilaajilla. Eli puolitoista viikkoa tässä keilaajat ovat tahkonneet. 4. päivä torstaina kilpailut käynnistyy ja ne huipentuu tähän palkintojen jakotilaisuuteen, jossa siinä nuori Lukas Väänänen kävi onnittelemassa finalisteja. Onko James Blomgren vielä paikalla? Ai olisiko käynyt joku, että pitää ehtiä laivaan, koneeseen tai johonkin? 4 000 euroa, eli puolet enemmän kuin aikoo turnauksesta. Eli viikon tili 6 000 euroa. Ihan kiva. Ihan kiva nuorelle Lukas Väänäselle. Eihän mekään tästä selostushommasta saada kuin vähän enemmän. Tota sun ei pitänyt paljastaa. Ai mikä se oli? On ilmeisesti Blomgren täällä kuulee, että vaihtaa pelipaitaa tai jotain päälle. Välillä on näissä ollut sitä just, että on kiire koneeseen tai laivaan tai jotain tämmöistä. On se täällä. Oh, kyllä. Helsingborgiin menee 3. sekki. Ihan mukava tili Blomgrenillekin. Hänhän tuli vasta torstaina tänne.
Mutta on tässä on. Se todettava, niin kuin jo alkuinsertissä, niin ei tuossa kyllä yhtään yllätyspelaajaa ole. Kaikki on ollut viime aikoina, viime vuosina, niin vireessä. Ja Niko Oksaselle 6000 euroa tästä puserruksesta täällä. Ja sitten enää voittaja. Jesse Kallio, jonka 5 vuoden takainen bronssimitali kirkastuu nyt kultaiseksi. Tuija Hiltusen kädestä tulee voittosekki ja tuo upea pytty, jonka Kallio saa näin haltuunsa.